Valmis, suunnista nyt laitan ympäri. Rekordin päälle. Saakka mitä jätkä? Varas sit meidän takana on tyyppejä kans. Meillä on joka suunnassa tulee tyyppejä, hei. Ei vitsi, ne on tos lähellä. Kouppi. No. Hyvä just. Mä osuin sitä. Oi vitsi, ne oli tappanut. Oi! Yes! Mä? Siinä on toinen, se on siinä tappanut. Yeah! Tuu nopea hiila. Tee villat tähän, tuu nopea hiila. Bro! Nyt kaikki kirjoittaa scopingään tuon chattiin. Oikeesti, bro. Hetkinen. Oota. Kato ympärille. Älä liiku liikaa, koska se menee alusta. Oikeesti, nyt te scope käy. Oikeesti, pistikää hei tykkäys tolle. Oikeesti, arvostaa siihen. Onks sul hiili? Onhan mulla hiili, vaikka muille jakaa. Heitä nopea, hyvä. Ota sit. Voi vitsi, tossa oli tommonen nopea nappiin painelu. Ominaisuus. Hyvä scope, hyvä duuni. Nyt vaan otetaan vähän easy. Mä menen yli huuttaa tuon. Oikeesti, mä oon ihan liekeis. On varovainen. Oi tossa veesti, nortis tulee tyyppi. Itta, apa. Kultainen skarri! Mulla on sullekin totonen skarri, hei. Tuo äkkii tosi nopea hake täältä. Saanko joku jonttu tonttu tulee tuota. Varo sun vieressä sen puutakana. Minkä sun puun? Vieres. Se nortti. Sen puutakana tyyppi. Sen puutakana tyyppi tavassa, please. Voi helvetti. Noni. Minkä puun? Tuo tos mun... Joo, se lähin puu. NE. Joo. NE. Justiin. Joo, tyyli siinä. Sen puun takana on tyyppi. Ei kauaa! Maista serbilaista nyrkkiä! Kuoli. GG. Kato vaan kessä skarri. Pistäkää GG trapsulle. GG. Hyvä. Missä skarri on? Siinä ihan vieressä. Oh my god, mä löysin tyyppi. Aw, cool. Someone wants to be heitä mulle kaikki noi singon parit. Okay, oota. Tos luolas on tyyppi, sun sun edes. Ei oo mitään minishieldiä. Okei, singon ei mulla kaksi ylhäällä on tyyppejä, hei. Mikä suunta? NE. Sun takana, sieltä missä mä tapoin yhden tyypin, sieltä tulee kaksi tyyppiä. Oho! Nice! GG, et saa spämmää taas. Nice! Kouppi. Ui, tässä on. Ihan lähellä. Varo sun takana sit sieltä. Ai just ei, sieltä. Miten se tapettiin taas näköjään. Oi. Se on aika lovi. Tapas. Se oli sinne suojaa. Tapas se. Missä? Kato, mä ammutaan kolmesta suunnasta. Tosta ja tosta. Ei se ammuta. Niin lappa se pissi. Emme tee. Päästä nopea nostaa tänne. Noni. Tai en vielä ole kiire, mutta jos sä pystyt, onko sulla paljon matskua, millä sä pystyt tulla seivaan? Okei, mä tulos, jos sä haluat. Jos sä voit. Ja mä näen tästä kyllä, jos ne tulee. Tuota. Mä näen kyllä, jos ne tai tulee. Okei, sano. Mä yritän. Pitää aloittaa asettaa! Mä yritän nopea kattoo. Kato. Oh my god. Okei, vähän, ne tulee vähän. Ehit nopea hiilaa, ne tulee ihan kohta. Mut sä ehit nopeasti hiilaa. Ne tulee nyt. Okei. Okay. Mitä vittu? Ei hitto, mun väärinpäin aseet! Nokki. Se on tässä vielä. Mikä jonne sä luulet olevas, hää? Hyvä skoppi. Tuu vaan uudelle. Oh my god. Oh! Hyvä skoppi, loistava. Hyvä. Imekää serbialaista parsaa! Skoppi näyttää ja vetää turpaan! Oh my god, mä saan turpia. Oh my god. Uskallanko sulla tulla jeesaa sua? Ei mä tiedä, on vaan hetken piilossa just kyllä. Tässä on vielä aikaa hetkeä. Mulla ei ole vielä mikään kiinnostas, että... Hei! Ja jumiin!
Rakentipanoksia. Periaatteessa jos sä vaan pääset tänne silleen, niin voit tulla kokeilemaan, mutta jos tuntuu, että pystyn, niin sitten ei pakko tulla. Mä oon nyt aika hyvin rauhallisessa paikassa tässä. Et vissiin pääs tulla. En vielä, mä nyt tuun. Mulla on 15 HP. 15 HP, voi vitsi kun tää on, nyt on joka suunnasti vaikea tulla sinne, sulla on. Nyt katot ympärille. Oikeesti me vedetään ihan sika kova oikeesti tällä hetkellä. Me kyky. Okei, nyt me kuollaan. Varossa kuollut. Mulla oli ihan muutama sekunti aikaa. Moisi! Saanu! Ei mitään, se oli hyvä yritys. Ova rauhas. Ova rauhas, ei tässä mikään hävää. Anna niiden mähistä. Ova piilus. Anna niiden mähistä keskenään. Okay, prr. Ja pistäkää tykkäys tälle striimille, tilatkaa ajattomasti kanava. Älkää unohtako missä nimessä. Perhana. 2 vastaan 1. Eli minä vastaan toi. Joo. Ammut sinne vaan noita grenadeja, niin se on tapahtunut. Se varmaan hiilaa nyt. Me saadaan tää! Scoppy gang! Pistäkää kanavat tilaukseen, älkää unohtako! Varo. Mitä sä luulet, hei? Onks sun niitä grenadelaasereit? On vielä. Hyvä, sä lait toisen. Me hakee niitä tyyliin. Ettei se pääse hiilaa sitä. Sinne vaan pommi, hyvä. Hyvä. Yes! Yeah! Kuka rokkaa? Rapso ja Scope, hei pistäkää nyt kanavatilaukseen, me taas voitettiin. Kuka rokkaa? Kuka rokkaa? Kuka muu muka? Chik, loukuta! Hyvä. Hyvä. Ai vitsi, GG. Tosi hyvä. GG. Hyvä homma. Se oli ihan hyvä. Kertokaa siskolleen ja veljelleen ja varsinkin siskolleen, että Scope pitää rokkaa taas. Kova meno on päällä vaan. Mä laitan tästä My Storya vähän, se käykää hei seuraa Scopein Snapchattiin. Noniin, kuka rokkaa täällä? Scope gang. Onks tää meidän kolmas vai toinen voitto putkeen hei? Onko? Eikö sulla vasta eka? Me ollaan voitettu tämän enemmän. Ei me pelattu äsken huonosti. Tää oli hyvä peli. Pistäkää GG-chattiin, pistäkää likeiin, saadaanko hei 1500 tykkäystä tälle streamille? Kyllä me saadaan, Scope Gang pystyy siihen. Mä laitan Snapchattiin, löytyy nimellä Scope. Päästä siellä näkee tämän päivän rapin. Ja dapit, jos te ette ole ehtinyt nähdä. Mattias laittoi mulle snappiin. SG, ai vitsi, joka laittoi mulle Snapchattiin. Mattias näkyy täällä, lähetti mulle, että se katsoo läppäriltä. Meikä striimi! Tervetuloa! Kova meno on päällä. Meillä on Next Level Scope streamit päällä. Ai vitsi. Rapsu, me vedettiin kyllä tosi hyvin oikeesti. Se oli hyvä, meni kuusrakin. Siis ilman sua oikeesti sun neuvoja, jos kyllä meni vähän huonommin. Siis on sama siis revannut sut, matas kuoltu. Joo, siis se oli niinku sekunnista yli se. Se oli oikeesti sekunnista. Se oli oikeesti sekunnistakin. Jotka näki ton kohan oikeesti, me oltiin niin liäkeä sen niinku mitä rajaa, mut oikeesti. Laita musiikkia. No jos sä haluat maksaa mulle tietenkin noi copyrightit sitten. Jep. Siis se on sikäli, kun sit kaikki rahat menee sit saman tien, jos sä laitat striimiin musiikkiin. Niin minä katson sun striimiin. Joo. Kaikki rahat viedään pois, mutta se on tosi väärin. Eikö siis porukka puhuu siis mini-display sit johdosta? Mini-display-portti. Sekoitinko mä nyt sen siihen? Mun piti siis puhua siitä Elgato. Camlinkista. Joo. Niin. Okei, sori, mä nyt sekoitin ihan täysin sen asian. Sori, jos mä sanoin, että teille ei varmasti oo. Siis tommosen kyllä mä tarvii, mut ei HDMI. Eikö siis, mä tarvii sen HDMI ja sen toiseen. Siis toi on micro USB ihan selkeä. Roosa, kiitos tilaamisesta, tervetuloa. Joo, tossa näkyy kaikki meidän donajat tossa oikee yläkulmassa. Ja ihan oikealla näkyy somet, varmaan kaikki tietää. Laittakaa he se kello päälle. Mun pitäis laittaa joku animaatio. Tossa on missä toi liekin kuva, niin mun pitäis saada siihen joku kello. Mä voisin muuten nyt kattoo heti. Ei vitsi, kun meillä nyt alkoi striimi. Mikä rapsu ei pidä striimi? Striimi ja päivä.
pidin jo toisesta rivin päivää. Joo. Simmuni! Moikka!